que a Leva Russo. Acabar, voltou. É. Como é que täällä on nähty joku? Se näki sut ja sitten tuli hakkaamaan. Jep, niin varma. Joku kuoli. Mitä paskaa. Ei kuulkaa vaan. Voidaan me aloittaa tää uskeen. Me ei päästy okei, okay. Me ei päästy hirveen pitkälle, ne todistetaan. Täällä on himotykki. Tää kestää näin kovan tappaa mun nytte. Aloitetaan alusta. Himotykki. Jep, sit tää hyppäys menee suoraan siihen Istrop-nestoon. Mitä tarkoitat? Nyt mä keräsin joku paskan näihin, yks dropannu mitään. Mä lähden näkis. Tää oli taas sinuri. Mua saa olla yks droppaa, jos nää epäagruttaa. Ei vittu, mene keskustelee. Keskustelkaa. Tiahtaa jotain tämmöset vitu surkeet niin jää täällä. Täällä on mitä kuunneltavaa. Tuo etuena takas. Joku vittu heittää pommeja näitä päin. Mitä tappaa tuossa? Paitsi että ei oikein. Pystyy kukaan ihan silleen mitä mä tapasin. Joku onnistuuks? Jos toi yks perse. Lähtis vittuu tosta. Keskustelkaa! Miks mä en pysty pääset käyttämään kekejä? Mä en pysty käyttämään mun paskaa. Niitä ei saa agrottaa ennen kuin ne on kuunnella keskustella. Kyllähän se peli-idea, onko siihen tullut jotain uutta? Hyvä, että ne ei alerttaa tosta hirveästä veri-lätäköstä, joka tossa on. Ja sitä, että se card siitä on kadonnut. Niitä ei kiinnosta se vittuakaan, kuinka vaan niinku... Ei witness saa murhaa. Okay.
saatiin just dropit. Saatiin kai joku vitun käärä. Mikä vitun käärä toi on ollut? Kuitenkin. Joku mikä piti kerätä. Spicy boy kattoo suoraan tänne. Etkö se ei käänny? Joo, ei toi halu kääntyä mihinkään. Voi vittu. Niitä oli jossain pitkä. Spicy boy! Se on siinä! Varo! Sitä kestä. Maskit näin. Mitä toi ampuu? Ampuu. Ampuu paha vaan. Vittu kai mä en pysty mitenkään sniikkaa tota. On tämmönen uusi alue nyt. Oi oi oi, se olikin näin päin. Mä luulin, että se oli toisin päin. Se katto väärää suuntaa. Joo, en mitään, kun mä saan se... Ei mene, mä vaan juksutan sitä vähän aikaa. Joo. Tietenkin täältä spiiri pieni pyörii siellä aikaa. Se ei näe mua. Se ei löydä mua. Found. Mä voin vaan kävellä täältä juosta ihan lungiesti. Sintteles on tuolla ylhäällä. Vähän vilkas vaan. Kiitos.
Pääsen tonne escape. Onks mä kuollut joku? Ei taida. Okei, no mä kokeilen tämmöstä superhyppyä. Alkaa sitten täällä kokeilla. Sinne Nextille. Au, melkein kuolin tuohon. Mä en tiedä, eikö 10% HP. On päästi tää ykkösellä. Powering Vapors.